Moi, mä oon Robin, rekrytoinnin kehittäjä. Mä näytän sulle 2 minuutissa, kuinka saat työpaikkasivuston käyntiin, luot ensimmäisen työpaikkailmoituksen ja vastaanotat ensimmäisen työnhakijan. No niin, aloitetaan. Kuten näette, mä oon laittanut yrityksen logon ja yrityksen esittelyn tähän. Seuraavaksi mä pyydän teitä valitsemaan teille sopivan paketin ja syöttämään laskutustiedot. Sen jälkeen teidät ohjataan tänne työpaikkasivustolle ja täältä voit luoda uuden työpaikan. Syötä työnimike, johon luotat palkkaamassa. Otetaan esimerkiksi sosiaalisen median manageri. Luo työpaikka ja odotetaan hetki. Noin, ja meillä on työpaikka. Täydennä tarvittavat tiedot, kuten sijainti, ja tarkista huolellisesti työnkuvaus. Mikäli se sopii, tallenna. Tarkista myös hakemuksen lomake ja rekrytointivaiheet. Mikäli kaikki on okei, julkaistaan. Noin, meillä on julkaistu työpaikka. No niin, mennään takaisin työpaikat-sivustolle, katsotaan mitä me ollaan saatu aikaiseksi. Meillä on nyt julkaistu työpaikka ja täältä löytyy työpaikkasivusto. Tämä on nyt yrityksesi työpaikkasivusto. Täältä löytyy avoimet työpaikat ja tämä on sinun työpaikkailmoituksesi. Täältä alhaalta hakija voi tehdä työpaikkahakemuksen. Tässä on nyt työpaikkahakemusesimerkki, jonka me lähetetään nyt. Lähetä hakemus. Ja hakemus on lähetetty. No niin, mennään takaisin sovellukseen ja niin kuin näkyy, meillä on yksi hakija. Katsotaan miltä se hakemus näyttää. Sovellus on antanut hakijalle 85 pistettä ja täältä voit nähdä vahvuudet, heikkoudet, hakijan yhdenvedon ja ansioluettelon tiivistelmän. Saatekirje ja muut kysymykset, mikäli niitä on. Siinä se on. Alle 2 minuutissa. Me ollaan saatu työpaikkasivusto käyntiin, me ollaan luotu ja julkaistu työpaikkailmoitus ja me ollaan vastaanotettu ensimmäinen työhakemus. Aloita tänään ja kokeile itse. Nähdään sisällä.